Moikka moi! Elikkä siis nyt mä teen videon ja tää on siis Movistar Planet video. Ja siis mä voisin kertoa, siis mä oon saanut kaksi todella hyvää ystävää täällä Movistar Planetissa. Ja mä voisin näyttää nää. Elikkä siis ensimmäinen olisi tämmönen Iidas-Lida. Ja musta on siis niin kiva kamu. Ja siis meillä on oma chatti tai semmonen juttu. Semmonen hommelikko. Mä voisin näyttää sen täältä. Ja niin se on tämmönen chatti, ootakaas, mulla vähän lakaa, niin tämmönen, ja siis jos mä lähetän moi, niin mä voin laittaa sanoa, että nyt mä kuvaan tätä videoa, niin. Ja siis noin halus sanoa, että moi tube, ja siis moikka sinne, sinne missä olettekin, ja katsotte tätä videoa, ja sörkeä kun ei oo tullut pitkä aikaa video, ja tälleen, ja sit se toinen mun kaveri, niin se on tässä. Joo, siis nää siskoksi, ja musta nää on niin kivoi, ja tälleen. Ja mulla on siis täynnä, niin kuin varmaan huomaatte täällä. Siis mulla on 331 kamua, ja tässä on nyt suurin osa, tai siis vähäsen. Niin täällä on näitä outoja kamuja. Tai siis ei ne oo outoja, sorke kaikki. Mut silleen. Ja sorke kun mun ääni ei kuulu silleen vähäsen tai silleen. Ja meno pelastaa. No niin, elikkä siis mä sain vähän tietoja, että tälleen, että siis yksi toinen mun hyvä kaveri, niin se on tämmönen Tiia Mikaela. Ja me just juteltiin tälleen. Niin tää on musta kiva kamu ja tää on musta nätti. Ja moikka Tiia Mikaela. Ja tälleen. Ja sitten mun ne kaverit, se Iidas, Lida ja Pihla ja Ykakone, niin ne pyys sanomaan, että mä sanoisin niiden pikkuveli tässä videolla. Ja no niin, me voitais nyt odottaa tässä vähän sen, koska noi tekee sille pikkuvelille tyypin. Ja kohta me saadaan tietää, että mikä sen tyypin nimi on. Ja sit mä näytän sen, siis se on. Ja siis sen nimi on sen Viljami. Tai silleen. Ja muuten Tiia Mikaela, niin me tultiin äsken bestiksiksi. Ja tälleen. Ja siis tossa on tää Viljami. Ja sille tehtiin äsken tyyppi. Ja musta on ihan kiva. Ja siis sen ikä on 1,5 vuotta. Mä sain kuulemma kertoa sen tässä videossa. Ja mä availen tässä kohta pari lahjaa, niin pidetään pieni tauko. Noin, elikkä siis nyt ollaan tauko menty ja niin kuin varmaan huomatte, me ollaan tässä kohtaa ja siis mä tunnen Suomi-pelaajaa 555 ja siis tilatkaa ihmeisen kanava, silloin kohtaa jotain 160 tilaajaa ja tälleen ja nyt mä voisin esitellä nää. Elikkä siis mulla on ollut 3 vuoden vippi ja 552 päivää, kautta 700 siis tai silleen jotenkin. En mä tiedä. Ja siis sitten mulla on ollut 4 kertaa toi juttu tai toi mikä onkaan. Ja sitten mä voisin selailla nää läpi.
Siis korjaan 3 vuotta, jos mä sanoin, että 3 kuukautta. Noin, ja siis nyt mä voisin mennä katsomaan, koska mulla annettiin äsken pari lahjaa. Ja tälleen, niin tässä niin Iidas Lidältä, Pihlajalta ja Tiia Mikaelilta. Ja iloisena, koska mä tykkään aina liikkuu, niin se on tosi ärsyttävää. Ja tälleen. Ja nyt mä voisin avaa nää. Ja ensimmäisenä olisi Pihlaja 1, 2, 3. Ja se ei näkynyt, mut siis ihan sama. Siis joku musta on täällä. Kiva. Ihan ok. Ihan okei. Ja sitten voisin tästä ottaa jonkun täältä. Ja siis mä toivon tämmösiä, että jos oot muistat mä netissä, niin voit antaa mulle lahjoja. Ja siis mä oon Kritva, niin kun täällä näkyy täällä alareunassa. Ja tosiaan. Ja sitten mä oon myös mä ostin tämmöset sukat ja nyt mä voisin pukea ja näin vähän mun vaatteita. Ja siis mulla on ihan sikana vaatteita, että se ärsyttää mua sikana. Että tosi kiva ja siis se pisää tänne. Musta on kiva. Ja siis oikeesti mua ärsyttää niin paljon, että mulla on niin paljon vaatteita, niin sit mä aina sanon, että haluuks joku lahjan? Koska mä ärsyttää. Sitten pitäisi olla VIP. Siis jos oot VIP, niin sanokaa, laittakaa tonne tekstausjuttuun. Ja sori kun mun videot on vähän tylsiä, koska niissä ei paljon mitään. No tälleen, mä näytän sit lopputuloksen. Tää video on nyt loppumaisillaan ja siis mä en kerännyt näyttää tätä loppua, koska jonkun takia tai silleen, koska mä en jaksa enää koneella. Ja tälleen niin
Moikka!